Ja morjesta ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään jatketaan sarjaa, missä mä menen Unrankedista Unrealiin pelkästään sniperilla. Lähdetään Platina 1 kohti Diamondia, katsotaan monta matsia menee. Ja jossain kohtaa tätä videoa tulee näkyy viime videon 1000 V-Bucksin giveaway voittaja. Ja tässäkin videossa taas 1000 V-Bucksin jaos. Eli kyllä te tiedätte, tykätkää videosta, kommentoikaa mitä vaan. Ja teille pitää olla koodi Toselfa Shopissa ja Mämmöt 1v1 mappi favoritessa, niin te ootte mukana. Nyt video. Ja ollaan ekan matsin parissa ja olikohan platti 55%, eli tavoitteena platti 2, kävin mut eilen parturi teki mulle vähän väärin, kaveri lähti, se ei edes kysynyt mitä mä haluan, kaveri lähti vaan tekemään jotain omaa, mennään reklesiin. Mä en taas muista, että te ootte sanonut mulle, että mistä saa joka kerta snipun, heittäis kruunu pois. Mutta, arvatkaa muistanko? Muistan! Totta kai mä muistan, mistä saa joka kerta snipun. Tältä botilta. Ja meillä on kultaa, mä oon käynyt pelaa ohjaimella publaa. Ja en oo kyllä muuten käynyt, mutta ohjaimella ollaan päästy 700 kultaa. Ja mun mielestä olisiko se maksanut 300 kultaa tuolta. Toivottavasti mun ländi riittää sinne. Onneksi muisti, mä meinasin unohtaa. Hetki mennyt, että mä oon kuvannut näitä. Mutta, no okei, ei nyt hetki, ehkä muutama päivä, mutta silti. Tulee niin usein video, että menee sekaisin näissä videoissa, mutta nyt on ollut parin päivän tauko. Ei anneta sen haitata. Heti kun tähän videoon tulee 1500 tykkäystä, niin mä aloitan tekemään Diamondista Eliteen jakso. Ei kun Diamondista, joo Diamondista Eliteen. Tässä on vihulainen. Ja näissä jaksoissa menee nykyään aika pitkään. Ja vaan pidempään ja pidempään, koska vihut paranee ja edelleen ollaan aika seasonin alussa, niin katsotaan. Vähän otetaan tuntumaan siihen, että minkä tason vihuja on platissa. Joo, 300 maksaa snipu, kiitos. Ja tää oli Eagle Eye. Joo, me otetaan tää. Otetaan tää vastaan. Todellakin siivet. Ai niin, ja se mitä mä näytin teille viime videossa, eli siipi-exploitti, niin sitähän me voidaan hyödyntää. Täällä muuten tapellaan, mennään osallistua. Meillä on 6 snipun kuulaa, toivottavasti se riittää, 300 raksaa. Meidän pitää saada vaan lämpö päälle. Tässä snipun haasteessa on aina se, että pitää saada lämpö päälle. Sen jälkeen on drive. Mutta Goldin videossa alkoi olla jo oikeasti hyviä vihuja. Katsotaan, pysyykö meininki samanlaisena Platinassa. Ei toki kaikki ollut, mutta osa. Oli oikeesti ihan ok, ja tääkin nyt tekee jotain. Tää vaanii ja mua. Missä kaveri vaanii? Naps! Mut meillä on niinku vihuja, jotka antaa takasin. Tossa Rafael pelas maltilla. Ollaan ihan hyvässä tilanteessa. Oliks susta näistä? Tässä on kortti. Käydään luuttaa. Mulla on semmonen fiilis, täältä voi tulla toinen snipo meille. Mulla on vähän nuha. Ja vähän muuten. Mä en oo parin päivän kuvannut video. Huomaa ehkä mun puheesta ja silleen meiningistä muuten. Oli pakko pitää vähän taukoa. Mulla oli siis kirjoitukset tässä samalla kun viime viikolla oli kirjoitukset, niin samalla kun mä oon tehnyt teille video joka päivä, että viimeiset 45 päivää mulla on tullut 43 videoa. Ja 2 niistä oli vielä reissuja vlogista, että mä reissasin ja samalla, niin kun, 2 vapaa-päivää ei ollut samalla kun mä luin kirjoituksia. Niin nyt mä otin vaan sitten pari päivän breikin viikonloppu, että otin ihan easy. Mut nyt paluu grindille, ei jäädä. Hei, niin mähän saa tästä valtista kultaa, nää kannattaa olla. Ei jäädä läkkäämään liian pitkäksi aikaa, se on vaan paha kun tottuu siihen, että tekee joka päivä video. Se mulla on nuhaa. Niin sitten siihen tottuu, se ei oo niin paha. Mutta nyt mä meinasin jo vähän tottua tohon, että en tehnyt mitään. Nyt paluu grindille, ei jäädä liian pitkäksi aikaa. Rypemään ei ole tekemät mitään. Miten mä ammun ohi ton? Okei. Toi oli kriittinen. Mitä? Rafael, hei. Mitä tapahtuu Rafaelos? Tää keskittyy. Taas kaveri kiinni. Ei täällä oo. Kävelepä ulos siitä, nyt sä oot jumis. Bro. Rakennetaan tähän tämmönen, niin kaveri ei ole lähes mihinkään. Lataustauko. Varmistaa, että mikään seinä ei ole menossa rikki. Aika
Otetaan tästä tää seinä. Onko se tossa katossa? Onhan se. Okei, silloin autohaulikko. Meillä on vaan 4, eli pitää olla erittäin varovainen. Naps! Mut nää antaa jo takaisin mulle. Mun pitää pelaa fiksusti, mutta okei, tärkeää pysytään elossa. Drive kasvaa, lähdetään lavisiin. Mä oon ottaa vielä yhtäkään damagea. Vihut on ollut onneksi loveja. Bodyshotit ei meinaa riitä. Se on ihan loogista. Bodyshot ei riitä, jos viho fulleis. Se on joo. Mut hei, tuolla näyttää olevan vähän plebimpää kaveria. Näin impulsilla paikalle. No ei tiedä, onko plebimpää kaveri. Tappoi joku shotgunilla. Katsotaan mikä on homman nimi. Nops! Okei, hyvä 120 tohon heti alkuun. Nops! Rafaelo back! Keltä sä korkaat? Mut meillä ei oo tässä niinku pelkkiä botteja. Tässä ei todellakaan oo pelkkiä botteja. On niinku koko ajan ihan decent vihua. Tai silleen niinku, et ei oo semmonen kävelevä, tiedättekö te? Woolly Bear 4247. Toikin niinku se rakes heti, kun sais nipusta, niin lähti imppaa karkuun, mut Rafael on aimi kohdallaan. Vaikka oli tossa vähän missailu edelliseen vihuun, niin nyt ollaan back in the game. Pitää muistaa siipisträtti. Veikkaa, että platinaäijät siitä niitten ei pitäisi tietää mitään siipihommista. Niin jos saadaan osuttua nipulla bodyshotti, niin sit vaan siivillä seinälle ja koittaa sitä tekee damagea siivillä seinälle. Klingerit ois kans ihan kova, varsinkin Diamondissa tullaan tarvimaan niitä. Mä oon siis mun meinakolla tyyli Diamond 3, että mä saan tällä käyttää kohta kiinni. Mä en niinku ihan liikaa nyt pelannut muuta kuin videolla tosiaan, kun oli ne kirjoitukset ja muutenkin. Kun tekee näin paljon videoa ja videoissa kuitenkin, varsinkin tässä Snimpu-videoissa ja joissain haasteessa menee oikeesti pitkään kuvaa, että saa hyvän videon, niin ei ton niin paljon pelattua off-livessä. Hei, tuolla jengi. Off-livessä kuin off-recordi. Ja muuten livesin tos muutama päivä sit kans, mut en oo varma mikä mun fiilis liveämisestä on. Kommentoikaa jos haluaisitte nähdä mut liveä. Ja missä? Twitch, YouTube, TikTokki. Okei. Viimaaks nää? Okei, meillä on pelaaja exploittaa boksia. Sitä ei kiinnosta toi yksi. Onks toi se duo? Broidi. No nyt se menee senkin boksiin, hei kiitos. Se pelii vaan mun tapo. Hei okei, se on valkoisilla. Mä en vaan saa sieltä seinää. Nops! Lähde menee. Okei, tossa oli jo niinku aggressiivinen kaveri, tolla oli setit. Toi otti seiniä, toi puski, mut saatiin. Mä haluaisin vain, tarvitsin eri snipun. Tää 4X on vaarallinen noin läheltä. Tässä menee kuitenkin aika kauas skopea jotenkin. Ei, mä en oo hyvä täällä noin lähellä. Toi tuntuu liian randomilta tolleen. Taas snipul seini. Annas mulle supply droppin parempi snipu. Tietenkään. Klingereitä. En jaksa ottaa klingereitä nyt. Vaikka ois hyvä tommosia jäjiä vastaan, mutta jätetään. Apua. Mä olin mapis. Siis meillä on oikeesti ongelmia platissa. Nää on pelaajia. Okei, falli. Tää oli hyvä. Nops! Fullboxi. Nops! Okei, mut täällä ei oo varaa virheisiin. Täällä ei oo varaa yhteenkään virheeseen, mut Rafael on heti alusta näköjään hereillä. Tiputtaaks kaveri mua? Mä voin ottaa siivet sit. Naps! Tää oli ehkä virhe, ei kai toi nyt on niin hyvä pelaa, että se ampumaa on! Okei, meillä on oikeesti. Platina ei oo mitään, tää ei oo leikin asia. Nyt haisee, että saattaa mennä aika monta peliä. Nops! Okei, onneksi kaverit sekosi jonkun Zeuksen kanssa, mutta ei toikaan ollut kaukana, kun toi Zeus heittää aika nopeesti.
Ei tässä niinku, kukaan ei anna niinku yhtään armoa. Viime seasonilla ei se silloin kun helppo oli. Mähän pääsin vaan Diamondiin kun seasonin loppu. Se vikavideo ei ollut helpoimmasta päästä ees niinku seasonin lopussa. Ja nyt ollaan niinku seasonin alussa. Mä en tiedä mitä mä tuun tekee siinä ensi jaksossa Diamondista eliteen. Mä toivon, niin kun me edetään platinassa, niin vihojen taso säilyy kuitenkin suht samana. Mä toivon oikeesti, koska tätä vaikeampaa mä en halua vielä tähän videoon. Tää riittää erittäin hyvin. Tää riittää erittäin hyvin. Yhtäkään bottia ei ollut vielä vastassa. Se yksi, kuka mut pöllitti, oli vähän semmonen kävelevä. Se... Oli joku autoilija. Oot sä paikallis? Pysy paikallis. Tuolla on snipu. Olisiko sillä parempi snipu mulla? Se menee mukaan noin fightteihin. Tietää hyvää. Ehkä, toivottavasti. Mut se yksi, se kenet se midas tappoi, niin se oli aina semmonen vähän botti, mutta sitäkään mä en saanut. Toikaan ei oo ehkä mikään paraskaan. Mut heti se rakentaa. Nops! Et rakenna mihinkään. Piikka. Mikä on homman nimi? Okei, sais nipusta. Hyökätä. Rafaelo seko. Boksi pelkällä snipulla. Nops! Okei. Eka matsia. Mä en oo missään. Mikä tää? Mistä? Kaveri ampuu. Siis meillä on ihan pelittelijä. Meillä on lobby täynnä pelittelijä. Kalakin niinku tietää ihan tasatarkkaan mitä se tekee. Se piikkaa ihan täydellisesti. Ja... Gameplay kunnossa. Piikka. Nops! Mitä mä teen näille? Siis mä en oo oikeesti kovin monta ampunut ohittu. Nops! 116. Missä sen yhden luutit on? Nyt mä en löydä. Katsotaan olis kalalla mulla mitään. Käydään luuttaa kala. Fiisisi, yes. Käy erittäin hyvin. Mikä snipu kaveri? Kaikilla on Eagle Eye snipu, se mua vähän ressaa. 2 klingeriä. Natsai se, kun vedetään. Mitä? Tuli Stormista. Kuka sä oot? Silloin toi... Naps! Grimino! Silloin molemmat! Saatiin Siphonikin. Okei, pitää piilottaa nää setit. Siis Rafaelo ei oo missaas tänään. Tää on paljon vaikeampi kuin mitä mä luulin. Mut mitä mä teen? Mitä mä teen näille? Ja Siphon kolikko ja Dashi kolikko ja oottekaas. Tää on kyllä hyvä siihen. Pystyy ottaa kivasti etäisyyttä. Täällä Dashi kolikko. Mitäks taas Zeusta? Sitten mua rännätään vielä sivusta. Mitä täällä tapahtuu? Näin karkuun. Nyt joudun valitettavasti pakenemaan, koska kaveri on sekasin tuollaisen Zeuksella. Joku... Tarvisi eri skopen tuohon. Tuossa kestää jotenkin kauan. Mä en oo hyvä... Mä en oo hyvä... Tuntuu tyhmältä sanoa, että mä en oo hyvä Zeusta vastaan. Mutta tulee joku pieni paniikki siinä tai jotain. Tossakin mä niinku... Mä en tiedä mitä siinä pitäisi osua päähän. Mä pelottaa, että mä missais mä oon tähtää päähän. Naps. Kaveri on Stormis. Naps! Heittele mua vielä Zeuksella, bro. Heittele. 11 fragia, 9 elos. Noista se on fisi. Toi Siphon-kolikko saa, tää on vaan 20 fisi. Mikä eka matsi. Heti actionia kyllä. Mut nyt ollaan kaiken mukaan hyvin matkalla platta 2. Mutta katsotaan.
En halunnut jinksaa mitään, mutta olisi ihan sairasta päästä 3 matsilla. 3 matsilla tonne Diamondiin. Mutta en mä kyllä tiedä. Mua vielä pelottaa, että vihut niinku menee parempaan päin tästä. Päästään platta 2, platta 3. Niin oikeesti olisin niin tyytyväinen, jos... Ottakaa, kattokaa tää. $120. Tää olisi ollut ilmanen pää. En keskittynyt. Njaps! Okei, kyllä mä hittoin ihan hyvin nää quickscopetkin, mutta toi jotenkin jännää siltä. Huhhuh. Onks mä salaa Suomen paras snipulla? Mitä mä touhua? Legit joka ikinen on ollut niinku pelaaja. Ihan legitti hyvä pelaaja tähän mennessä. Mulla on pelkät 4x sniput. 12 fragia. 20 tappoa edelleen meidän ennätys viime season. Nyt ollaan kyllä matkalla tän seasonin ennätykseen. En edes muista paljon tällä seasonin. Ei oo mennyt se viime seasonin rikki, mut hei, mikäs nipu? Kaikki on eagleä, miksi? Miksi kaikki on eagleä? Tylsää. Joku... Ei, enää, mulla on pelin kaikki kolikot snipulla. Kukaan ei ota noita ikinä. Joo. Kaveri valitettavasti osumaan snipulla jostain. Siis Goldissa ja Silverissä kukaan ei osu edes snipulla tommotteessa tilanteessa. Täällä johonkin niinku Rafaelon varpaaseen vaan niinku tulee snipusotti. Mä en voi ottaa toista kyllä. Ikävä kyllä. Tää löytää hiiliä. Se taas hiiliä myynnissä, ei aseita. Okei, nois, tossa 2 marjaa, tää riittää. Sit jos sais snipattu jonkun vaikka päähän. Siitä siphonit. Mutta niinku viime videossa nähtiin, niin voittaminen ei edes ollut niin tärkeää. Mä otin jonkun 8 fragin top 18, se oli yli yhtä paljon prosentteja rankillisesti kuin joku 15 tapa voittotaso. Mut katsotaan. Siihen vissiin vaikuttaa myös se, että minkä tason pelaajia tappaa. Tai minkä ränkin. Et jos tästä tulee tapettua vaikka platta 2, platta 3, niin sit kai saa enemmän ränkkiä kuin jos vaikka tulisi Diamond 3. Mun mielestä, eikö siis Goldi 3, mutta mun mielestä me ollaan tapettu pelkkiä platinapelaajia. En oo varma, kun sulla on 1 ja 2, mä en saa erottaa niitä oikein, mutta mun mielestä pelkkiä platinapelaajia. Jonka mä uskon olevan ihan hyvä asia. Tässä on 8 elossa. Ei tuolla se ei joka snippas, mutta okei nyt se ota. Nyt tulee vähän sekopelaus, mutta Rafael on menossa nyt impal tän kaverin boksi. Ei. Naps. Mistä? Okei, toi ois ollut hullu. Toi on joku botti. Toi no-scope ois ollut hullu asuma. No ei nyt, ei voi mitään. Tää on meidän tästä kantoa. Ei kun niin mä saatiin ihana Siphan. Tää Siphan on niin jees. Siis tuolla taas joku on rakentanut. Ei täällä on vaan niinku... Botit on loppunut ikävä kyllä. En tiedä sit mikä meininki on. Diamondissa 120. Rafael, what are you doing today, dudes? Naps! En oo ampuus ohi. Hei nyt Reaper, eiks tässä on eri scope? Ei tiedä onks tää hyvä scope kyllä. No testataan. Tietää ensi matseessa, että onks tää vetää vähän kultaa, niin saadaan heti ensi matsinkin alkuun. Jos nipu ei mene aikaa etsimiseen, päästään suoraan asiaan. Niin kyllä jää vähän spektaa, 14 fragia Rafael skinin päällä. 2 nipua invis. Epäilisin cheattaamista. Siis mulla olisi tullut oikeesti kipeäksi. Mulla lähtee ääni, vai onko se vaan tää, että mä en oo kuvannut hetken? Mulla lähtee ääni ja mä oon vähän nuha. Tyhmää. Okei, mutta tää kolikkokombo on ihan sairas. Siis Siphan plus tää juotava Novelle edelleen. Joku kommentoi, että ei tee hyvää hampaille. Uskon sen, mutta ei. Mä oon koukussa. Vähän koittanut vähentää. Mä oon vetänyt oikeesti sixpackin päivää. Meinaa nyt liian monta päivää putkeen. Nyt mä olin päivän ilman. Okei, mä en tykkää tästä skopesta. Not gonna lie. Katsotaan läheltä, onko se hyvä. Okei, se kyllä on hyvä. Ei tää oo yhtään hyvä. Naps! No tää on hyvä! Kiitos päähän. Onks tää parempi snipa? Ei, kaikki on 4.
Omaa puskea. Ei se edes puskenut kyllä. Se ei tainnut edes puskea. Ikävä miss. Hei, meillä on vielä toi Fizzy päällä. Ops, vähän mokasin. No mitä? On taas paljon jengiä elossa. Nää niinku tappele. Nää niinku haluu ränkkiä eteenpäin. Nää on oikeesti tämmösiä. Niinku ylemmissä ja olemmissa ränkeissä mielestä loppuu peli aikaisemmin. Tai silleen niinku main käyttäjällä mulla loppuu aikaisemmin pelit. Ja niinku Goldis, Silverissa on loppunut suht aikaisemmin. Nyt on niinku 5 eloa siellä. Kohta lähtee niinku liikkua. Tai periaatteessa on jo liikkua. Tää oli 50-50 Sonic. Mitä mä missasin? Tai en taas käy. Jos toi sulla pää, toi sulla clean. Mitä mä missailen? Hei. Nops! Mikä shotti! Okei, toi oli sairas flikki. Mä en tiedä, näyttikö toi videolla yhtä sairaalta, nyt toi tuntuu. Mitä? Miten toi oli pää? Clean. No kuolo. Okei, niin tiedän ehkä missä kaikki viimeistä. Tossa on yksi. Miks sä menet Stormiin, bro? Ihan kaverit. 20, sekin osui muakin. Vietiin yksi tappo. Ei tyhmä missi. Mulla ei ammo. Mä oon yksi AP. Yksi AP mulla ei ammo. Ei oo hyvä tilanne. Hiilitauko. Hei, toi meni autoon. Se voi tarkoittaa mulle fragia. Kattakas. Naps. Jatkaako se matka? Väärä suunta vaan. Okei, molempia on osuttu. Niin on muakin osuttu. Mutta mulla on Siphan, eli jos mä saan toisen tapettua, niin tilanne on ihan ok, ehkä. Mutta on ehkä vähän kiire alueelle. Mä missasin ton, toi sulla pakko osuu. Toi kuolee Stormiin, mä en saa siitä fragia. Mä en saa siitä enää varmaan fragia, se ei selvii tuolta, se ei osannut rakentaa niin paljon silleen Fizzy kyllä. No, kyllä, siitä ei tuu varmaan Siphaneen. Missä? Onks kaveri tässä mökissä? Ei se kai muuten ois tota editannut. Ei se oo alueella tääkään ei. Tottakai, tehdään sille tämmönen tempaus. Ei toimi. Seikö se oo tossa mukaan? On. Mitä? Mitä mä teen? Naps! Okei, paljon. Oliko 17 tapon voitto? Hyi, kaveri juoksi vielä mun boksiin. Okei, ei ollut niinku yhtäkään ihan täysin bottia. Jokainen tiesi about mitä ne teki. Mutta 17 tapon voitto, oliko eka peli? Katsotaan meidän ränkki. Joo, 17 tappoa top 1. Okei, Rafael syttyi heti alusta. Toivotaan, että pidetään taso yllä. Paljon sain niitä prosentteja. On tää vähän hidasta. 83. Okei, eli me tarvitaan ihan sairas peli, että me päästään ensi matsilla platta 3, mutta se on tavoite. Mennään seuraavaan matsiin. No niin, ollaan matsi numero 2 parissa. Korkataan sen kunniaksi. Novelle numero 2. Siinä El Herbe. Vitsi. Ei kiroilla. Vitsi, mulla on nuha. Harmituksen paikka. Noniin, sitten Rafael on nöyränä kaverina. Kruunu pois päästi. Tää. Ei glidere. Kohti bottia. Meillä on 965 kultaa, minkä pitäisi tarkoittaa sitä, että meillä riittää myös seuraavaa ja sitä seuraavaa matsiin. Jos vaikka sattuisi käymään tässä matsissa jotain ikävää, mutta eihän meille käy mitään ikävää, vaan me tehdään lisää ränkkiä, lisää kultaa. Rafaela tekee rahaa. Japs. Oliko se 38%? Me en tiedä, tarvitsisi tästä pelistä 62%. Jos 83% oli 17 tapon voitto, niin kyllä me voitto tarvitaan aika monelle fragille, että päästään platti 3. Ja ikävä kyllä mulla on vähän semmonen fiilis, että 3 matsilla, vaikka mä voittaisin ihan täydellisillä peleillä, ei ole mahdollista päästä
Ei ole mahdollista päästä tonne... Mikä se nyt on? Diamond, juu. Sepä. Mutta se ei haittaa. Me mennään sit 4 peliä. Joo. Mitenkä mä lagaan taas? Olin 2 minuuttia ilman videoa tässä kun kuvesin, niin yhtäkkiä taas puhetaidot lähtenyt, mutta joo. Hakataan tästä värreille. Tähän ei lähtenyt ketään. Lähdetään kattelee, että tää on kiva medaljonkin tässä niinku haasteessa, jos sen saa. Sillä pystyy liikkuu niin mukavasti poispäin ja osumaan snipulla, jos tulee hätä tai vastaavia tilanteita. Koetaan saada se. Toivottavasti onnistutaan siinä. Ite en oo sitä bottia tai niitä susia tappamassa, että joku saa hoitaa sen ja sit mä toivottavasti saan tapettua sen pelaajan. Mutta meillä on ihan setit. 6 snipun kuulaa. Toivotaan, että se riittää. Toivotaan, että se riittää tappamiseen. Ja mä voisin, kun mua harmitti viime pelissä, kun mä en saanut mitään muuta skopea tähän snipuun. Näköjään sieltä voi saada muitakin skopeja. Mähän voisin modata näitä esim. Bunkkereissa. Viime pelissä en jaksanut, mutta katsotaan. Jos tää bunkkeri on auki, niin voidaan pistää tää mieleen ja ehkä tulla. Sitten kun tää on auki, modaamaan meille mieluisat sniput. Ehkä saamaan uusia, kyllä tää on auki. Eli tänne tulen. Taas shockwave, shockwave on ollut hyviä, mutta tää ilmaskopeikin, mä en oo tällä niin hyvä osua päähän. Musta tuntuu, että tässä pitää niin pitkään tähdätä, että toi menee niinku täydellisen pieneksi. Mutta boksissa tää on paljon parempi kuin toi 4x. Täällä on kiva hittaa bodeja. Joten pelataan varmaan päälle, kun meillä on tää. Ikävä kyllä, mulla on vaan 6 kutia. Ja tässä jossain on vihu. Okei, se on pois autosta, se on jo positiivinen asia. Mikä on vihun taso? Tämä. Naps! Okei. Se oli snipun kuulaa mulle. Se on jo taas erittäin positiivinen asia. Se toi mulle raksaa. Kaveri toi mulle setit. Sanoin, että vaikea osua päähän, niin eka kaveri tippu päähän. Toisaalta on tullut vaikein shotti ikinä, mutta ei toi ihan varma shottikaava. Hei, tässä on toinen snipu. Eagle Eye. Taas tää. No niin, saatiinpa nopeasti mieluisat setit. Paremmat hiilit, mitä koko viime pelissä oli. 4x-snipu ja normisnipu. Mutta taas tosta etulasi rikki. Ei näköjään ammuta. Mitä kaveri tekee? Lähet sä siiville? Lähdepä siiville. Testaas onnees. Okei, ei kyllä. Ei, tää on näitä äijiä taas. Kannatti onneksi. Nyt mä aloin vähän löytää konfidensia näihin Zeus-pedeihin. Niinku mikä on järki? Mä en tiedä, onko sä nähnyt niinku joku YouTube-video, että Zeus on maailman paras Fortnite-itemi. Nyt ne luulee. Kiitos luulot. Mä en muuten edes... Musta tuntuu, että... Tää oli lähellä. Mä en jostain syystä saanut tosta kiinni. Ja meinasin jäädä, mutta... Tuolla ei ollut muuten yhtään snipun kuulaa. Mulla jäi juttu ihan kesken ja katkes punainen lanka tästä mun puhumisesta. Mä en oo ihan varma, että mitä mä en ole sanomassa. Tuli sen verran paniikki tosta, mä en saanut tosta kiinni. Hei. Ziplinesta kiinni, mutta täällä on botti on haettu. Voi kertoa suhteellisen hyvästä vihusta, mutta voi kertoa myös siitä, että Rafael on paikalla hakemassa itsellensä medaljonkin. 2 fragia on. Mutta missä on kaveri? Täällä. Olisiko vielä tappelu kesken? Sehän olisi ihan täydellinen tilanne mulle. Se olisi ihan niin mieluisaa kuin vaan voi olla. Mulla on vaan 7 kutia, se on ongelmallista. Hei, tossa on... Nops! Onks sulla se? Ei, tää kaveri on. Meidän onkin kaveri. Tää osaa pelaa 120. Ramppiboksissa. Nops! Onks tää meidän medaljonkin kaveri? Eiks tää edes ollu? Mitä? Eiku miksi meidän medaljonkin on tippunut tonne? Mitä? Mikä shotti! Se lähti samaan aikaan karkuun, kun mä tapoin sen. Miksi medaljonkin on täällä? Kysyn. Kyseenalaista vahvasti. Snipattiinko tää kaveri sitten? Mä snipasin tonne 2 ja... Meillä on medaljonkin, eikö se on? Kyllä, otin mukaan. Nistä. Mua stressaista kuvalta. Okei, moro.
Ei, mulla on väärä snipu kädessä. Pikku. Älä sit. Nessa. Mitä kaveri haluu? Okei. Ja vähän lähemmäs mä en jaksa tämmöstä. Ops, ois voinut antaa Rafaelolle varpaaseen tosta, mutta ei onneksi antanut. Piikkaas vähän. Ui, toi oli lähellä Free Fire. 120, no niin. Tää pelleily ohittaa. Kannatti haastaa Rafaelokaan näitä snipuhommia. Kaveri alkaa tekemään tätä ja pikkuhiljaa työkseen, niin miettisin pari kertaa, että kenen kanssa snipailee siellä herra, mikä herra onkaan. Katsotaan, onko susta haulikolla sit mihinkään. Taida olla haulikollakaan mihinkään. Scared Zero. Kannattais olla ehkä scared vähän. Gameplay perusteella. Mikä snipua ei oo? 4x meistä tarvitaan enää. Meillä on oma. Täällä on joku heimo meininki. Mä en tiedä, onko täällä copyright meininki vaan. Täällä saattaa olla copyright meininki, mutta hyvä. Hyvä musa näin poispäin, mutta me jatketaan matkaa. Tos vetää autolla. Koko ajan actioni. Onpa actionin täytteinen video. Mennään vähän kattoo mikä homman nimi. Häh? Onko se siinä autossa? No onhan se. Tää on nyt ihan liikaa HP pitäis olla. Mutta kyllä kaverin auto vaan jollain ihmeellä hengittää. Jahdataan. Mitä? Miks sä oot? No ois ollut taas suht ilman sotti, mut väärä sniper. No okei, eka botti. Tää kaveri oli niin kuistilla. Toi kaveri oli niinku työkseen kuistilla. Kiitos. Vähän chillimpi meininki, mut hei. 6 fragia. 21 elossa. Otetaan auto, minkä mä oon tuhannut alle. Hei, se Siphon medaljonkin otsa. Jos tuolla ei nyt näy ketään, niin kun ei näy, niin lähdetään taaksepäin ja haetaan Restored Reels, siis novellehörpyn kerran. Meille pelin toiseksi paras medaljonkin. Paljon 11 tappoa pitäisi saada, ei kun 12 tappoa, niin on enemmän kuin viime pelissä. Se on tavoite. Mutta ennen siitä me halutaan saada Underworldin Siphon medaljonkin. Vaikka nyt on ihan hyvät hiilit tässä pelissä, silti mä tahtoisin sen. Täällä on jotain niinku hema meininkiä. Mä en tiedä, onks täällä sitä medaljonkin, ei välttämättä. Tää tämmönen pelaus. Niinku toi sprinttihomma ei kai, joko mä en osaa käyttää sitä, tai se ei toimi enää. Mikä molemmat. Olisiko kaveri ylöspäin vai karkuun päin? Karkuun, okei. Okay. Mielenkiintoinen ratkaisu ottaa huomioon, että en oo tehnyt sun yhtään damagea. Täällä on joku siipipelaus meneillään. Kuolinko falliin? En jostain syystä. Olin ihan varma, että kuolin! No nyt kuolin. Juokse! Okei, no kyllä se toimii. Okei, tos meinas käydä. Miten mä en nähnyt, että siellä on siivillä ylös? Kaveri heitti mua 150 metrin päästä Zeuksella. En sano mitään. Parempi pelaa tällä kertaa. Sai vähän siivistä, sai näköjään vähän Zeuksesta. Okei, otetaan plussat vastaan. Siis ne ajallisesti nämä oli taas paremmat plussat. Tässä tuli enemmän kuin puolet kuin viime pelistä ja musta tuntui, että tässä meni vähemmän aikaa. No, anyway, jäppäimistä vähemmälle taas. 85%, mennään 3. matsin pariin. No niin, matsi numero 3 ja meillä on kaikki mahdollisuudet. Nyt meillä on mahdollisuudet siihen, että me päästään 2 pelillä, eli yhteensä 4 pelillä. Diamondi nyt tarjoaa vain 2 hyvää peliä. Nyt se pitäisi olla mahdollista niinku prosentuaalisesti, koska puuttuu 117% ja jos 83% sai voitosta, niin pitäisi riittää vaikka top 5 ja voitto hyvillä frageilla riippuen ketä mä fragään, mutta ihan hyvä tilanne. Ei edes sinänsä harmita toi edellinen, vaikka harmittaa kuolla tolla tavalla, että mä saan siivistä, mutta mä en tajunnut, että mä en jostain ymmärtänyt, että
se niinku hyökkää jostain ja sitä mä en kyllä tiedä, että miksi se kaveri ampuu mua sillä Zeuksella eikä siihen fightiin. Se niinku ampui vielä ihan älyttömän kaukaa. Ja siinä niinku mä en voinut enää tehdä mitään. Mä tiedä, olisiko mun pitänyt mennä kauemmas karkuun tai jotain, kun mua alettiin ampua, mut no. Korma siitä, että kuittailin Zeus-pelaajille. Iski heti 150 metrin päästä puolelle Zeuksa, mut joku näillä... Se minkä mä oon tajunnut, niin joku näillä platta-äijillä on tohon Zeuksen käyttöön. Sitä tungetaan joka kohtaa, se ei ole enää noin hyvä. Se on nerfattu, se ei todellakaan ole enää noin hyvä, joten älkää tehkö. Jos te käyttäydytte niinku noin, niin lopettakaa. Te vaan kuolette, jos viho osaa vähänkään pelata. No tommonen 150 metrin päästä heittäminen ei ole edes huonoimmasta päästä, mutta esimerkiksi se, jokainen, joka on jäänyt mulle siinä, kun ne heittää Zeusta, niin niissä pelauksissa ei ole ollut mitään järkeä. Tuo oli ainoa lähellä järkevää pelausta ehkä, minkä mä oon nähnyt. Tuli siinäkin kyllä riskinsä. Ja todennäköisyys, että se saa Rafaelon 150 metrin päähän tapettua aika pieni. Että mä oon just silloin 12 HP hiilaamassa siinä boksissa. Jos mä oisin ollut 100 HP, niin siitä ei olisi ollut mitään hyötyä. Riski kuolla miljoona. Älkää käyttäkää. Kiitos Laama. Eiks Laamasta tuu hyvin kuteja? Kyllä. Positiivinen yllätys. Lisää klingereitä. No niin, meillä on 4 klingeriä. Olisiko videon ekat klingerit, tapot? Vois olla. Hyvä raksa. Lähdetään liikkuu kohti Grimgatea. Tää liikkuu kohti Grimgatea, jos ounaaminen vaikka jatkuisi. Mutta mua oikeesti stressaa se, että mitä seuraava video tuo tullessa, niin kuin lupasin 1500 likeä, niin alan työskentelee. Viimeistä saitte se 1000 likeä täyteen 3 tunnissa. Valitettavasti jouduin valehtelemaan teille alkamaan työskentelee siitä muutaman päivän päästä, koska mulla oli muutama eri video suunniteltuna, mutta työskentely vedetään nyt kerralla purkkiin, niin voitte sitä annettu mulle anteeksi pari päivää viivää tästä osasta. No ette kyllästy niin helposti, ei, hyvä on hyvä odottaa. Joten, mut 1500 likeä. Mua kyllä pelottaa, että te saatte senkin taas ihan liian nopea täyteen. Mutta, no sit mä alan työstää Diamondista kohti Elite ja se on jo niin kuin työmaa, uskoisin. Mutta katsotaan. Kuitenkin 3 rankkia, ne on Diamond-pelaajia ja mä en tehnyt sitä ees viime seasonilla ja silloin oli seasonin loppu. Tai no mä en kyllä päässyt edes yrittää sitä valitettavasti, koska seasonin loppu, mutta nyt me tehdään se. Mä lupasin, että tällä season mennään sinne Unrealiin, vaikka se veisi multa päiviä, viikkoja, kaiken. Mä meen Unrealiin pelkällä sniperilla. Mutta mikäs meininki on Grimgateissa? Onko täällä mun lempimedaljonilla vielä ottajaa? Ei näy. On täällä käynyt. Chesti on auki. Mulla ei taas oo skopees nipussa mikä Zeus. Voitte taas kommentoida, saaks mä teidän mielestä käyttää Zeusta. Mun mielestä ei. Tai no mitä väliä, jos mä oon sitä mieltä, niin mä veikkaan, että mun mielipide ei muutu. Plus se on ihan huono muutenkin nykyään. Mä stikkaan vaan, että mä en käytä Zeusta. Okei, tää on taas pelaaja. Maressa mulla on vaan 1 nipu. Siis tää oikeesti tietää mitä se tekee. Tää oikeesti tietää mitä se tekee. Mitä? Mikä toi on? Mitä? Tekikö damage? Ei tiedä. Se lähtee karkuun. Miksi kaveri lähtee mua karkuun? Opua tuohon voi rakentaa. Okei, no mä veikkaan, että tää on lobbyn paras pelaaja. Tää rännää Grimgate ja mä missailen. Tää ei oo ehkä ihan niin hyvä ampua, mikä on positiivinen asia. Nops! Okei. Toi oli se mitä me tarvittiin. Se pitäis boksaa, kun se lähtee karkuun. Ei! Toi oli millisekunnista, että se ois jäänyt tuohon. Nyt se ei kuole enää bodyin. Mä en jaksa. Mitä tää äijä duunaa? Mulla on pelkkä se nipu nyt. Keskitys nyt kaveri vähän. Okei.
Se osui mua aika lujaa. Puskeeks ees mua? Ei se puske. Eikö nyt se puskee? Mites teki? Tehdään pelaus. En tiedä, onks tää hyvä pelaus. Tää oli hyvä pelaus! Naps, menee bro. Mulla kyllä ehkä nyt kun mä mietin tälleen taas jälkeenpäin, niin no, tuplasnipu nyt tämmönen tuplasnipu. Mun olisi ehkä pitänyt koittaa tappaa toi kaveri tosiaan. Tai siis se, antaa sen eka ottaa botti ja tappaa se meinaa. Nyt mä en oo noitten susiekaa tappelees ees tuplasnipulla. Joten lähdetään jatkaa matkaa ja otetaan vaikka toi Underworldin kaveri tulee tähän tappeleen. Jos tultais vaikka takaisin oikeaan aikaan, snipattais sitä ensin päähän. Se olisi ihan kiva hommaa. Sitten vähän raksaa tästä ja oikeakin pleisaan piatsaan päin. Mut okei, vaikka nämä pelaajat alkaa olla tommosia mekaanisia, niin ei tos tekemisessä silleen mitään järkeä oo. Et jos puhutaan, että mä pelaisin normaalisti, niin mä tos menis niinku 5 sekuntia silti tappaa toi kaveri. Et nää on niinku pelaajia, mut nää ei oo hyviä. No, katsotaan kun kostautuu. Katsotaan kun kostautuu. Joo. Joo, se kostautui heti. Se päänaukominen kostautui heti. Joo. Tosi. Nyt mä kuollut. Se kostautui niin kuin ihan samalla sekunnilla. Ihan samalla sekunnilla. Tuli vihu vastaan, joka osaa pelaa. Mutta Rafael osaa juosta. Tuli meinaa niin oikeaoppiset juoksut, että... Näin karataan paikalta ilman, että kukaan saa kiinni, mutta... Joo! Siinä oli kaverilla vähän taitoa sit enemmän kuin sillä Grimgate äijällä. Mitä se teki tuolla? Kukaan ei tiedä. Linkkaisin duunitori.fi, jos tietäisi kaverin epikin, mutta en oo menossa selvittämään sitä ainakaan vielä heti. Mitä ihmettä kaveri tekee jossain random tornissa, jos se replaysaa mut konen ekalla, ottaa seiniä, pre-firea ja vielä platinassa. Siis okei, muuten mä ymmärtäisin mitä se tekee tuolla, mutta platinassa mitä bro tekee tuolla? Nyt voitais tällä kertaa mennä tonne bunkkeriin hengaan. Nyt mua vähän ressaamaan. Mennään ressaa, että tässä pelissä oli jostain syystä vihujen taso eri kuin edellisissä. En osaa sanoa miksi, mutta en tykkää asiasta. En tykkää asiasta yhtään. En pidä. Tästä. Aukees. Eikö se oo auki jo? Oo. Apua. Kato se sama ei. On. Onhan se. Mä en tiedä haluuks mä edes mennä. Kyllä mä en haluu ihan sama. Tuut sit jos tuut. Täällä mulla ainakin sinänsä turva. Paitsi kun tuolla on nollan pingi, niin se turva kyllä loppuu aika äkäseen. Ja se on hiffannut, että mulla... Se on valitettavasti hiffannut, että mulla on pelkät sniput mä veikkaan. Kaveri meidän osaa sen verta pelaa. Mutta ottakas mä tarvin tän. Joo, mä tarvin tän. Ei kun miksi tää on maailman paras pelaa, ei mä voi tehdä mitään, se on siitä. Joo. Naps! Edit Coursaa mua mukula. Edit Coursa, ota kaikki ekalla. Mistä mä emoteen? Kertokaa mulle mistä... Mistä mä emoteen? Tosta. Nauti. Nauti kun Rafael tanssii sun päällä. En ikinä puske Rafaelo. Tää ihmettä kaveri luuli tekevänsä. Jatketaan. Seuraavaksi me halutaan Siphon Plus. Ton kolikon omistaja. Mua vähän stressaa, jos
jos joku tommonen random torniluuttaa ja tota taas, se oikeesti sai multa kaiken. Jos mä sanoin, että sille ekolle äijälle mä en ois ikinä jäänyt normiluuteella, niin tolle mä oisin voinut ihan hyvin jäädä normiluuteellakin. Toi oli niinku oikeesti semmonen äijä, mikä tulee normaalisti Unrealissa vastaan. AVG Unreal pelaa, ei tiedä mitä ihmettä. Kaveri teki tornissa mapin sivuosassa platinassa. Hei, voisiko ottaa muuten 4x toiseen snipuun? Mulla ei yhtäkään 4x snipuun, mulla on vaan tää. 4x olisi ollut pää, lupaan. Bro. Kuka sä oot? Miks se jatkaa boksihyppäys selkästä ostaa 110? Naps! Tupla medali onkin. Kiitos, nähdään ensi kerralla. Tehdään näin. Ja mulla on 15 kutia. Mun kysymys. Okei. Kaveri puskee mua. Suhteellisen peloton toimintaa, mikä vähän jopa stressaa mua. Okei, hyvä shotti. 110. Kaveri pitäis boksaa. Kaiken järjen mukaan. Joo, ramppiseinä. Ramppikone. Missaan. Mitäs nyt? Aimi on huonompi kuin ekas pelissä. Ei näin päin, ei pitäis olla. Joo, no. Jatketaan. Miten toi ei osu? Toi meni päästä läpi. Nyt pitäis olla full boxi valmis. Se onkin. Se ei auta vaan, mun loppuu raksa. Kaverin loppuu jo, mikä on mulle itse asiassa huono asia. Ei loppunut, mitä se teki? Ai, mulla on 5 palaa, okei, otetaan riski. Seinä ekalla. Se on mun koneessa. Mä missaan. Tosta. Mä missaan. Nops! 0 raksaa vika kutia päähän. Ei lähelläkään. Sillä oli vielä käppiraksa. Mitä se touhus? Mitä mä touhusin? Rafael. Pitää keskittyä, bro. Pitää keskittyä. Kaikki missataan, mutta ei, se oli hiilannut ja sen verran, että body ei jos riittää, että jos mä olisin jäänyt 0 raksaa, mä olisin tehnyt mitään. Se olisi ollut varma kuolema. Flikki päähän. Ei lähelläkään, juu. Näytään riftää ja tää etti uutta jengiä. 4x kopeus kyllä hyvä. 4x plus tää on ihan hyvä läheltä. Ja muutenkin, mä oon tottu sen 4x taas. Se on aina se, mitä mä käytän vuosikakki. Mut se, mitä mä käytän videoaikana eniten, niin se on todettu kyllä parhaiten toimivaksi aina. Muuten mä en oikein osaa sanoa, että mikä näistä kopeista olisi silleen keskimäärin paras. Riippuu niin paljon tilanteesta. Musta tuntuu, että joka video sun mielipide vaihtuu. Joo, no. Toi kaveri on 4x:llä se jäis, mut no okei, jäi tollakin. 4x:llä on niin kiva katsoa niistä. Se on noin lähellä. Okei, kaveri ei oo lopettaa rännäämistä. 120. Mä oon paras pelaaja. Joo, Rafaelo ei kyllä autokoulusta pääsis läpi. Please. Sanoko, että tulee Zeusta. Miksi ne on näin hyviä pelaa tässä pelissä? Mä olin jo viime pelissä Platta 2. Nyt mä oon vaan korkeimmissa prosenteissa, niin pelaajien taso on niinku 4x. Ei yhtäkään ollut ihan surkeeta. Ei oikeesti yhtäkään. Mä jopa stressaa. Niinku et mitä seuraava matsi tuo tullessa, jos tää tasoero on näin jäätävä. Enää Stormissa luuluttaa, mulla on medaleita sen verran paljon. 5 fragia kuitenkin, mutta on ollut taas niin hikisiä frageja, jos tätä yhtä kaveria ei lasketa, joka päätti olla jostain minuutin puun takana, vaikka se ei ole edes alueella, mutta no, valita. Mikä? No tässä on parempi. Mulla on tupla kultaiset. Käppi raksa. Setit alkaa olla hyvät. Saatiin siivet, mutta en oo käyttämässä siipiä tolleen histellä. Jostain syystä maailman paras pelaa. Tää meidari vaan rauhas. Toi mun on pakko snipaa päähän. Mä veikkaan, että
seinällä. Se rankasee mua niinku rankas tossa lähitaistelu. Lähitaistelussa ei oo varmaan mitään sanaa, mutta no, katsotaan. Mulla on kyllä, joo, mulla on parhaat medaljonkin taas. Onko mulla joka pelissä ollut? Ei, siitä tokas ei ollut sippas. Mä lähdin hakee sitä ja se kostautui. Jokas pelissä ollut kuitenkin toi Grimi, mikä on paras medaljonki. Pelkillä se nippuu. Niin, ei huonosta. Ei huonosta rätti näköjään, only sniper. Only sniper. Katsotaan. Antaaks tää sen teen boosti? Antaa kivaa kolinaa. Mitä toi duunaa? Moro bro, lataustauko, eiks niin? Eiks niin? Kattoko. No toimi taas. Sota 20. 60. Seinäikolla 120. Toi ois ollut pää. Toi ois ollut pää. Okei, mä haluun 4. Mä haluun nyt 4. 120. Ja nops! Onks toi siipi-exploitti vähän sairas? Onks toi siipi-exploitti vähän sairas? 2 kaveria nyt jäänyt käytännössä siihen. Rafael on takas tikis. Kun ei edes ikin lähtenyt. Kun ei edes ikinä lähtenytkään. Napsuu, meillä on mieluisat sniput nyt. 7 fragi 5 elos, mikä tarkoittaa jo hyviä prosentteja, mikä tarkoittaa jo mahdollisuutta 4 pelin Diamondiin, mikä on parempi kuin viime seasonin lopussa. Eli kehitystä on havaittavissa. Katsotaan. Katsotaan, onnistutaanko me tässä. Ups, kaveri taas mä huomasin sen jo aika nopeasti, mikä kertoo siitä, että on ehkä decent pelaaja. Piikkasin. Ei, kyllä se osaa piikata. Suht ok. Onko se liikkunut karkuun? On kai. Ja mihin? Puskas on. Missä kohtaa? Näytäs vähän itseäsi tossa. Body, joo. Kuuskit vaihtii. Ladataan meidän siivet. Mitä kaveri touhuaa? Nops! Auton alle. Nops päähän! Rafael on todellakin löytänyt formin takaisin. Okei, nää siivet on ihan hullut, mun on pakko käyttää näitä. Hyvät pelaajat on suhteellisesti. Okei, ja nyt meillä on vielä... Eiks tää oo se damagen parantaja? Toi... Damagen parantaja... Tarkoittaa sitä, että... Me saadaan ehkä tapettua jengi. Ei me silti, vaikka jos 200 HP, niin ei riitä bodyshot plus toi siipihomma, mutta... Se ei oo kaukana. Kattokaa temppu. Teette tolleen, niin saatte aina 1 takaisin. Tehdään sitä. Beitti. Kokeilin erilaista beittiä. Toimikö? Fullboxi. Liikus tonne, edittaa. Okei, ihan samasta teet näin. Valkosta. Ja uudesta. Missasin. Kaveri luulee. Ramppiygöl. Tanssi. Tanssi mulle, bro. Älä tanssi. Ollaan kavereita. Eiks niin? Näin vähän poispäin sieltä. Naps. Tididi. Tiedättekö kuka on talossa? Rafaelo in the house. Miksi mun kuvausvalo ei oo ollut päällä koko tähän videoon? Osaatteko sanoa? Osaatteko vastata kysymykseen, että miksi mun kuvausvalo ei oo ollut päällä? Moikka! Hei. Kuuleeko mä kuulen Zeuksen täällä, kun mä laitan kuvausvaloa.
Tää pelaa niin epärehtiä kuin voi pelaa. Klingerit Zeus. Eikö näillä on joku tohon kaukot-Zeukseen tää Platinas. Testaas vielä kerran. Testaas vielä kerran sitä broidi. Kun mä en oo säätämässä mun kuvausvaloa. Voi päättyä vähän ikävästi. Annan vinkin. Joo, heitä vielä kerran. Noin, kannatti. Ja oisko se sit loppuun? Ei, mä haluan tehdä sun siipiasioita. Vai heitäkö vielä kerran Zeuksen? Meinaatko, että toimis? No naps! Siis toi siipi-exploitti on ihan sairas. Okei, moikka, näette vähän paremmin nyt kun kuvausvalo on päällä. Ja katsotaan mikä meidän toi rankkitilanne on. 3. matsin jälkeen 11 tapon voitto. Eli meillä on 34 tappoa 3 peliin, 2 voittoa, 1 top 19. Kyllä, plus 80, 65%. Miettikää, että 11-17 eroa vaan 3 prossaa. Tuossa ei mitään järkeä, mutta nyt me tarvitaan enää 35 prossaa. Se ei ole paljon. Mennään vikan matsin, toivottavasti vikan matsin pari. Joo, matsin numero 4. Vähän on matkaa meidän snipulle, mutta toivottavasti se ei ole liian pitkä. Ei ole liian pitkä, ihan raos päästään. Ja nöyrä mies kun Rafael on, niin kruunu pois päästä ja kohti pinkkiä snipua. Tuo on kyllä erittäin hyvä. Kiitos paljon niille, ketkä on kommentoinut meistä. Onneksi muistin. Tää on tosi jees tän videon dynamiikan ja muutenkin tän haasteen kivuuden kannalta. Meinaa aikaisemmin kun mä oon etsinyt snipun välillä jotain 10 minuuttia vartti, niin se ei ollut kovin mieluisaa vielä jäädä siitä sitekalle vihulle, niin on tosi hauskaa. Mutta hyvät uutiset. Tai no oli jo äskenkin hyvät uutiset. Toiset hyvät uutiset. Me ei tarvita kuin 35% vikasta pelistä. Ja oisko meillä olisi ehkä riittänyt 3 pelillä, jos mä olisin voittanut sen tokan. Ai. No, ei jäädä jossittelemaan. Tehdään se 4. 35% ei ole mikään erityinen peli. Muutama fragi. No ehkä 5 tai enemmän ja top 15 ja parempi. Se tarvitaan. Ja sen pitäisi riittää siihen, että ollaan Diamond 1 pelkillä sniperilla, kun Sneezoni on mennyt mitä 2-3 viikkoa. Se alkaa oikeesti olla aika hyvä. Ja okei. Mä alan näkee ihan selvä potentiaali siihen, että Unrealiin on erittäin todennäköinen matka. Kiitos, nyt meillä on 4x snipu. Pidän siitä. Pidän 4x. Taas aika hullui fragei muutama tässä pelissä. No niinku tuntuu jokainen niinku hullulta, mutta jotenkin vaan niinku joka pelissä tulee ihan sairaat fragei. Mä en tiedä onks ne videolla yhtä sairaat. Itästä kyllä tuntuu hulluilta. Frageilla oottakas. Onks täällä nyt pelkkiä botteja? Onks tää niinku joku? On nää kai pelkkiä. Ja nyt mä en kyllä tiedä onks nää pelkkiä botteja. On ne pelkkiä botteja. Mulle ei ammoa tappaa, niin se on valitettavaa. No jos mä olisin jokaisen päästä jää 3. En mä silti, mä en jaksa jäädä noittenkaan. Mennään lavesiin päin. Okei, se Grimin taktiikka kyllä ehkä olisi parempi. Katsotaan. Mut siivet me tarvitaan. Siis toi osuu bodyshotin ja sit siivillä rikkoo seinät. Toi on ihan sairas. Nää vihut menee ihan sekaan. Siis toi jälkeen mä luotan siihen, että Diamondissakin mulla on asiaa pärjätä vihuille fighteista. Se ei oo pelkkää istumista. En mä anyway tuu varmaan istua, kun ollaan championissa, niin ehkä ihan lopussa tulee istuttua. Muuten mennään kyllä ihan tuplaveen mielessä. Toivotaan, että pärjätään. Onhan mä oon tehnyt niitä snipuhaasteita Unrealiskin. Siinä menee vaan aika monta yritystä, mutta kyllä se on ihan voitettavissa. Se vaan, että Champeris jostain 3 tapaa voitosta saa 10% ja sit se chance jäädä spawni aika iso. Siinä vaikka pelattaisi täydellistä, niin menee monta tuntia päästä sinne. Siinä on sit kuvattavaa ja editoitavaa, mutta toivottavasti päästään silti. Se on aika hullua. Suhteellisen crazy. Siinä videossa kyllä menee muuten oikeesti aikaa. Mä nyt tajusin. Unrealiin on pelkäs soolos niinku oikeesti vaikea päästä. Niinku ihan normistikin ilman mitään snipui. Varsinkin näin alussa, niin katsotaan.
Katsotaan mitä tapahtuu. Toita edelleen parasta. Miksi tää lavissa seinästä? Ei oo ketään. Okei, mä luuttaan nää lähden Grimiin. Tuon valttia lähdetään taas Grimiin päin tappelemaan, mä oon parhaita. Hei, mä oon ollut kullas aika samoissa tilanteissa. Hei, snipu erittäin jees. Mä oon tupla snipu. Se on tärkeä. Ja 900 kultaa, se mistä aloitettiin. Siinä ollaan. Ja tässä on potentiaali saada vielä lisää kultaa. Eli meillä on myös ensi videossa varaa ostella snipua. Snipua. Hyvä suomi. Novelle voima. Jatketaan. Hardwell, eikö no kai Novelle on Hardwell? On Hardwell Novelle, jos haluatte munkaan jotain mukavia yhteistyötä, niin olisi ainakin yhteistyöllä aitoutta. Meinaa tää tölkki Novelle, tää on niinku hulluin keksintö, mitä on, voi olla olemassa. Mitä järkeä, ihan sairas. Hei, täällä on fightti vihdoin. Vihdoin. Meininki. Joudutaan tos lampo alle ja kruisaillaan paikalle. Grimin bossi vielä elos positiivista. Tässä on äijä, morjens. Sä oot mun aika uhri. Päähän. Naps. YouTube giappa, subaa meikä. Opit pelaa, bro. Naps. Fragi numero 1. Tylsän helppo, mutta en valita apps. Tolleen saa sammutettua radio, onpa kiva. Ja mulle edelleen käy sitä radiobindiä. Täällä käyttää, hei morjesta. Miten toi ei oo pää? Mun kirjasto on pää joka kerta. Eikö mä missasin vähän? Onneksi toi on pää, saatiin hienompi fragi. Japs, hyvää yötä bro. Alkaa kyllä ole eka minttinen oimi täällä snipulla. Toi oli vaan tämmönen rento täppää se. Kaveri hyvä tunne. Toinen fragi. 31 elossa alkaa lähenee vahvasti tällä pelillä Diamondi. Okei, lampo meni tonne asti. Siis 4 pelin Diamondi alkaa olla aika hullu. Tää alkaa olla aika hullu suoritus Rafaelilla. Jatketaan tässä junaraiteet pitkin kohti Grimiä. Botti on edelleen hengissä. Okei, mua vähän stressaa tää, mutta mä selvisin viimeksi. Mä selvisin vielä varmemmin. Mennään Grimiin, katsotaanko täällä taas jotain tryhejä. Niin muuten erittäin tryhejä vihuja siinä yhdessä kohtaa viime peliä. Se yksi, joka puski mut sinne valttiin. Onneksi ammuin pieni. Onneksi ammuin päähän taas. Hei, toi just tappoi se. Okei, toi voi olla hyvä juttu. Toi voi olla tosi. Paikalla. Mä missasin. Kaveri liikkuu täydellisesti karkuun. Okei, tää... Nops! Siis ei tässä... Siis mitä mä oon sun 4xllekin läheltä? Toi on ihan tyhmä editti. Toi oli video tyhmin editti. Kaveri, joka on just saanut myyttisen... pelin parhaan myyttisen haulikon. Mä edittaan siihen 50-50 pelkällä snipulla. Ja ekalla päähän. Vaikka oli tässä vähän kauemmas vaikeuksia, ei annettu se haitata ja homma jatkuu. Otetaan tosta yksi pää vielä. Noin. 20. No, okay. Niin huono. Mies päin kaveri on menosta on sen impulsi. Ei vissiin kovin kauas meinaa meininki. Nyt lähti vähän kauemmas. Mä kyllä ehkä kiinnostaa tapella tän kaa. Mikä on homman nimi? Olisiko sulla siivet mulle? Tässäkin tilanteessa siivet ois niin... Seinä eka edittää. Olipa fiksu editti. Ikävän fiksu editti. Rafael siirtyy hiilas. Mulla on kurkkukin kipeä. Mä en jaksais tulla nyt kipeä. Nää alueella. Mä en jaksa. En halua kipeäksi, mutta vähän ikävä kyllä siltä näyttää.
3 tappoa. 21 elo. Toi kaveri veti oikeesti aika fiksu piikki. Tai silleen snipua vastaan toi oli fiksu piikki. Se ei mulla mitään asiaa osuu siellä. Mä edes nähnyt sitä tällä mun 4x. Tupla 4x. Et se hyppää silleen mitä se hyppää. En osannut edes olettaa. Ei huono pelaa. Oikeesti ois ollut ehkä huono pelaa. Mutta kaveri ei tietänyt. Oli sniper. Naps. Njääps. Kannattaa rännää botteja paikallaan bro. Todella vettiä. En halua syyllistyä samaan virheeseen. Nopea aimipräkki. Näin. Medareilla nopeat fullit. Samalla kaveri luulee mua ihan botiksi. Lähetään puskeet. Ei se istuu tossa puskan reunassa. Päähän NYT. Naps. Kerran sun säästä. Alkaa kiinnostaa, kun mä aloin zone homma. Niin, kiinnostaa. Mitä? Ihmettä. Droidi. Duna. 120. Et uskois, mä oon tässä jo. 120. Hyvää yötä. Hei, meillä on nouskopes nipu, eikö? Ei oo sittenkään. Jostain syystä on. Nice. Kiva. Kiva ja hei moro, meillä on ilmanen fragi vaan. No ei oo, kun mä otin vääräs nipun käteen. Ja ilmanen fragi muodostui 2 bigin turhaksi menettämiseksi. Lataustaukoa. Käydään kattoo mikä kaveri pelin taso. Mitä sä teet bro? Okei. Nyt otetaan selkään. Edit taas nyt. Mä en oo lähelläkään aluetta. No, tarkoittaa ilmasta fragia. Nyt tällä kertaa. Ehkä. Meinasta se liikkuu. Meinasta, kiitos. Ei, kyllä. Ei oo todellakaan ilmanen fragi. Kannattaa siis joka kerta kun mä kutsun ilmaiseksi fragiksi tai jotain, niin tapahtuu joku karma. Toi kaveri tietää enemmän kuin mä tiedän. Paljon. Paljon enemmän. Ikävä kyllä. Ikävä kyllä. Vedetään bigi. Rauhallinen bigi. Keitä on 15-5 fragi. Mä sanoin, että tää riittäisi jo. Katsotaan pitääkö se paikkansa. Mä en tiedä pitääkö se paikkansa. Toivottavasti. Katsotaan tässä. Toivottavasti ei ole radio. Kiitos, tässä ei ole radio. Eli me voidaan mennä rauhassa alueelle ja nyt tappaa tää kaveri. Mä haluisin vaan siivet. Ne siivet ois niin jees tommosia äijä vastaan, ketkä boksaa. Siis oikeesti siivet on mun tavoite. Jos tiedätte, että mistä saa helposti siipiä, niin kommentoikaa. Mä tiedän, että saarelta saa 100% siivet mun mielestä. Mennään sit se sinne, nyt kun sanoin, niin ajetaan suoraan saarelle. Tapellaan sitä nyt matkalla jotain tapeltavaa, nyt nipataan toi tosta päähän. Moro mä. Joo, ai että ihana Zeus-idiootti. Hitto sä oot jees. Sit se joku kaveri hiilaa paikallaan, joo. Natsaa. Paljos meillä on 7 fragia, 13 elossa. Kerätään setit. Mikä tää? 4x. Tehdään näin. Ja jatketaan matkaamme saarelle. En mä jaksas ottaa saarta siipien takia. Toisaalta siellä voisi olla jengiä, toisaalta tuolla 100% jengiä. Tossa on 100% kaveri. Ei, mutta tähän kaveriinhan ei voi osua. Se ei tiedä mistä mä ammun sitä, mutta siihen ei voi osua. Tähän mä tarvitsin ne siivet. Noin kohtuuks tää ei vielä mun kohtaloksi. Toisaalta ei kun se Diamond 1 pitäisi olla varmistettu. Tää on ihan sekasi. Ottaako se mut seinään eka? Mä otan sieltä. Ei tähän äijää voi osua. Ohjain movement. No niin, kiitos. 120 ja sit. Toi oli sairas shotti. Päähän vie. Harmi, jos Siphan medaljonkin tällä kerralla. Se menee aika kiva. Aika kiva lisä, kiitos. Jopa riassa toi kaveri.
Päästiin hänestä mukavasti eroon ja lätäpusky. Lätäpusky. Mikä on homman nimi? Mikä on homman nimi? Ei täälläkään. Tässä ampui ihan just äsken joku. Saarelle ei mukaan ketään. Sieltä sais kyllä siivet. Mutta mä pärjään ilman siipiikin. Ja nyt kyllä Diamond 1 on varmistettu. Mä oon aika varma, mutta katsotaan. Ehkä Fortti tekee mulle ikävästi ja taas me prosentit menee jotenkin ihan väärin ja me ei olla Diamondissa. Mutta hyvä matsi tulossa anyway. 3-4 voitto. Oisko mitään? Oisko mitään? Ja meillä on 41 fragia. Hiukan kontsa video, etten sanoisi. En ajatellut, että Platista tulisi näin hyvä video, sillä kun aloin kuvaamaan, mutta on kyllä iloinen, että tuli. Tehdään siitä vielä parempi tässä muutamalla klipillä vaikka. Ei jaksa hakea siipiä. Ne on vähän liian OP't jopa. Nyt kun ollaan varmistettu ränkuppi, niin tehdään tää hauska. Tää hauskempaa kuin toi siipiapusi. Mä oon oppinut sen verran hyvin, että alkaa olemaan epäreilua vihuilla. Mutta Miss jengi. Mitä ihmettä nyt? 7 mulliseksi elossa. No täällä on kaveri. Mukava tietää. Tanssitaks? Tanssitaan vähän. Noin. Mitä kaveri? Mihin kaveri on matkalla? Tää meni ihan tanssimiseksi. Tää meni enemmän tanssimiseksi mitä mä luulin. Se ei oo niinku tullut ampumaan. Se on tullut selviämään. Ikävä missi. Monta sulla on niitä impulseita? Ammuit vähän väärää seinää totta. Siinä on tullut alempana aika ilmanen ramppi. Vaihtuuko meillä uhri? Aika nopeet refut tolla. Mä en jaksa jahdata tuossa miljoona impulseja. Sillä on vielä impulseja. Varpaa se. Seinä ylös. Fullboxi. Mulla ei oo ammoa yhtään. Missä on fliikki? Lataustauko, lakisääteinen. Fullboxi. Clean! Okei, kaveri puskee sieltä siiville. Eli sulla on mulle siivet toisin sanottu. Kiitos lähetyksestä. Ootas lataustauko. Hyppää niillä siivillä ilman. Se mitä sä toit mulle koituu sun kohtalakseksi, niin hyppää nyt. No niin mä tiedän että sun tekee mieli. Kaikkea tekee mieli, miksei sun tekee? No, sulla on seinä sun takana, sä oot mun koneen sisässä ja päähän. Tididi! Moro. Pelotti muuten, että se olisi mua tossa päässä, oli kaikki mahdollisuudet. Onneksi ei. Onneksi ei. 11 fragia 5 elos. Saatiin kyllä erittäin action video. Miten mä oon näin tikis? Pitäisikö mun lähteä tästä suoraan suorittaa sit niinku Diamond? En mä kyllä ihan tarpeeksi tässä nipusekoilua kerralla. Mutta tosiaan heti kun potaskoopi likee, niin alan suorittaa sit. Sit mä alan suorittaa. Jos ootte tänne asti videoa kattonut. Kommentoikaa, mikä teidän salasana voisi olla. Jos on katsonut tänne asti videoa, niin kommentoi. Jotain kivaa ja vaikka Rafael Ouna. Siivet. Kumpi on parempi? Kumpi on semmonen parempi videoon liittyvä salasana? Mitä kaverit tekee? Ihanaa se kräkättiin. Kirjoittakaa vaikka Rafaela kyllä Ounasta jotain tämmöstä, mistä mä tiedän. Mä tiedän rehelliset kansalaiset, ketkä on kattonut. Toisaalta silti tänne voi skippaa. Mihin se on mennyt? No tää vuoritsonet on kyllä vähän stressaavia. Mä etin mun piikit. Tai mä join ne. En edes muista enää. Mä oon jäpännyt tässä niin paljon. Hei, mitä sä touhuut? Ja siipirota. Okei, clean. Ja siipipusku. Luotetaan, että tää riittää. Kaverilla on medaljonkin. Tai se luotetaan, että mä selviin tästä. Kyllähän tää riittää. Okei, tää oli pelaus. Tää oli oikeesti pelaus. Okei, kattokaa. Kattokaa. Nyt tulee sairas.
Mä en Cyrus Play. Moro bro, 120 ja sä et oo selviis. Sä et oo selviis. Zone on ihan liian nopea ja liian kaukana. Naps! Okei, 3 mulliseksi olisi 12 fragia taas. Siis... Tätä näin ounaa, mistä Sipha-medaljonkin olisi ollut kyllä jees. Ja yhtäkään... 2 medaljonkin tuolla Stormissa. Ja siis yhtäkään siipitappoa ei oo vielä. Se voitais kyllä vielä. Se voitais kyllä vielä, kun tämmöteet on tarjottu. Hei, tolla kaverilla snippu, ollaan varovaisia. Kävi missei. Mitä? Mitä ja miksi? On vähän ikävät tilanteet. Ei kun mitä. Mistä toi ampuu mua? Just tosta alhaalta. Mulla ei ole ihan liikaa raksaa tehnyt fiksusti. Okei, bet, et tässä puskessa ei ketään, kiitos. Betti osui meidän tarkistossa, niin paljon menee ikuisuus tarkistaa. Luotettiin. Missä toi äijä? Mä en vieläkään nähnyt sitä kertaakaan, se on ammunut mua tuolta monesti. Tää piikkaa ihan fiksusti, tää joka on täältä puolelta. Tää niinku pelaa ihan niinku oikeesti fiksui piikkejä. Mutta mikä on? Ei tossa alhaalla. Oi, kaveri on rakentanut mulle siipihyökkäysboksin. Onpa kivasti ajatellut. Vaan se on matkalla. Matkalla hakee Zonesta jotain. Älkää nyt lähettäkää joku tänne. Mulla ei ihan liikaa raksaa taas. Jos mulla loppuu raksa, niin mä kuolen. Se on muuten ikävä fakta. Tossa on kyllä setti. Tää oli nää briikit. Kiitos, okei, nyt mä chillaan. 60. Puuloboksi. Voidaanpas karkuun. Mikä sun agenda? 60. Mitä se tekee? Nops! Toi botti on ärsyttävä! Voinko mä selviä? Voinko mä mitenkään selviä? En voi! Tuplarännäys. 120. Nops! Noski, nolla raksa. Medari. Tuleeko Zone kui kova? Miten mä selvisin tosta? Mitä toi troos? Mä vielä heitin pari edittiä. Tos pari edittiä. Kyllä mä pärjään. Juu, pärjään ilman. Käppiraksa. Vihu kyllä holdaa, mutta luotetaan Rafaelon mekaniikkoihin. Vaikka tossa tuli vähän paniikkia, missä sen yhden erittäin tärkeä editi, jos kaveri olisi ollut vähän parempi pelaamasi jäänyt. On muuten nyt on vähän matkaa tonne. Tehäs näin. Tehäs uudestaan näin. Full boxi, mulla ei oo ammoa. Tos mun nyt sä jäi stormiin. Kortit vähän käänty. Pysy siinä. Pysy vaan siinä. Stormi lähtee vaan ikävä kyllä sinne päin. Se ei nyt sulla lataus käy. Ei ku. Mitä se flikkas? Ei top 2, 4 top 14. Mulla ei ollut ammoa tossa. Lopeta tanssiminen. Mä haluan nähdä mun rankin. Älä tanssi, sulla ei oo oikeuksia tohon bro. Sulla ei oo oikeuksia tanssimiseen. Ei oo oikeuksia, mä en... Oh, kuulokkeet pois päästä. Myönnän ärsyttää. Okei, 37 prossaa. Diamondi plus 72, 14 tapo top 2. Kiitti, että katsoitte videon tänne asti. Kommentoikaa, jos katsoitte loppuun. 1500 likeä, niin mennään suoraan kuvaamaan siitä seuraavaa videoa. Sitten on niinku oikeesti työmaa, mennään ekaa kertaa eliteen. Mutta tämän videon saldo 48 fragi 4 peliä, mutta ei jaaritella sen enempää. Nähdään seuraava video parissa.